keramiikan tuotteita. Niitä on täällä tämmöisenä käsityönä. Savi pitäisi olla keskellä oikein hyvin. Sen jälkeen tehdä reikä sisään vettä. Pohja. Ja nyt se kaiken tärkeimmän asia, nostaminen. Wow. Ja niin tämä tulee. Niin on tehty tätä töitä jo 5000 vuotta. 5000 vuotta on ihmiset kädet tehnyt savea tämmöisellä tavalla. Mutta viimeisen 100 vuotta on tullut se sähkö. Joo. Mutta vesi, save ja kädet on jäänyt samaksi. Kyllä. Ihminen ja pää, ihmisen pää. 5000 vuotta en päät. Hyvin on säilynyt. Joo, oikein hyvin säilynyt. Siellä on järki päästä. Joo. Niin, kaikki sen likainen pois täältä. Vesi pois sisältä. Ylhäältä parajaksi. Ops. No niin, valmistetaan. Taas leikataan pois kipsin päälle. Ja täältä tulee euron rahan kukkuri. Niin. Noin. Kiitos katsomasta. Wow, se kävi hieno. Voit aloittaa Suomessa kurssia. Joo, kyllä mä osaan nyt. Se on niin helppoa. Helppoa kuin mikä? Helppo kuin lapsen teko. Tietenkin. Monta vuotta mietisin, että minkälainen se pitäisi olla se seuran kelpo. Mutta näyttää tämmönen. Joo. No niin, se tulee pöytään. Jaha. Ja sen jälkeen nostat täältä. Sieltä tulee kaikki pois. Nostat täältä. Mutta ei tarvitse sokeria. Hunajaa. Hunajaa, joo. Otat hunajaa. Sä oot ajatellut kaikkia. Nerokasta. Just. Se on nerokasta ja toi on sopiva. Kyllä mä tykkään keittiöstä ja jo kokkumisesta. No niin. Kato. Okei. Kaikki ne tulee niin kuin ylhäältä. Kaikki on erikseen maalattu. Tämä on Cobalt maalaus, lasituksen alas Cobalt maalaus. Ei ole monta päivää, kun mä mietin, että mulla on kotona vain irtoteetä, ei ole tebussia. Joo. Vaan on irtoteetä ja mä mietin, että voi kun mulla olisi semmonen, just tämmönen. No niin, nyt sä saat sen. Tässä on hyvä joo. Varmaan se on lusikka mukana. Voi. Alennus ja lusikka. Näkemiin. Näkemiin. Kiitos. Kiitos, hyvä tussit. Sitä, että mulla on